Loppuiko juoma ja lasi on tyhjä? Ei hätää. Ota avuksi puhelin ja Nightcheck-appi. Tilaa juoma helposti muutamalla painalluksella ja rentoudu. Katsele siis matsia ihan rauhassa. Hän, tuossa oikealla. Hän ei vielä käytä Nightcheckia. Hän on amatööri. Amatööri. Kylmä juoma saapuu tarjoiltuna ja nestemäinen kiertokulku saa taas jatkua ennalta tutulla mekanismilla. Niin, miksi sinä et saanut? Ota siis käyttöön Nightcheck-appi, niin saat. Aina. Nightcheck on ladattavissa nyt. Lataa heti App Storesta ja Play-kaupasta.